Sä siis ajoit sitä autoa. Tapoit sä Eliaksen? Vastaa mulle. Tapoin. Ottakaa mulle anteeksi. Turpa kiinni. Mulla ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa. Miten helvetissä ei ollut? Miten se voi olla edes vaihtoehto, että sä murhaat mun poikaystävän? Elias halusi pilaa kaiken. Minkä kaiken? Mut ja Sebastianin. Meistä piti tulla perhe. Minä ja sinä ja meidän vauva. Tiedetään, että se raskaus oli vaan sun houreitas. Elias olisi vielä hengissä, jos et sä olis hylännyt meitä. Jumalauta, Emma, sä tapoit mun pojan! Päästä irti! Irti nyt! Ei se oo ton arvonen, hä? Hän siis tunnusti kaiken. Joo. Ja ihan selkeällä suomen kielellä. Marianne Kurki. Teidät on kiinni otettu epäiltynä Elias Wikstedin taposta. Hiljaiseksi vetää. Mä tunnen itteni ihan idiootiksi. Kukaan meistä ei tajunnut mitään. Mäkin tuulasin monta vuotta elämästäni siihen hulluun. Tiedän, vaikka mun perhe olisi koossa ilman sitä. Tai Elias olisi vielä... En mäkään halunnut uskoa siitä mitään tämmöstä. Se on kuitenkin mun serkku. Me ollaan tunnettu aina. No ei siinä paljon sukulaissuhteet paina, kun joku on päästään sekaisin. Pitää varmaankaan lähteä. Koita pärjäällä. Sanot. Kyllä tää tästä. Päästään kaikki vihdoinkin elämässä eteenpäin. No helpommin sanottu kuin tehty. Ei kun tästä tää lähtee. Tää on meille kaikille uusi alku. No. Mitäs siinä mietit? Mitäs luulet? Haluatko, että mä jään tänne vielä? Hetken ja mielellään yksi. Oliver tulee kuitenkin kohta kotiin. Mitä sä mennät sille sanoa? En mitään. Se tykkäs Marianasta. Se kuitenkaan ymmärtäisi. Mun pitäisi varmaan lähteä pakkaa sen psykopaatin viimeiset tavarat.
Mut soita, jos haluat jutella tai tarvit jotain. Oliko tää kaikki mun syytä? Olisiko Elias vielä hengissä, jos mä en olisi koskaan alkanut säätää mitään Marianan kanssa? No älä nyt mieti tollasia. Sano Marianakin, että tää oli mun vika. No totta kai se sanoo. Se yrittää pistää tämänkin jonkun muun piikkiin. No, mutta silti. Hei, nyt et yhtään päästä ihossa ole tommoista paskaa. Moi. Tää on tosi hyvä tässä. Tää on vähän niin kuin se Rubikin kuutio. Nyt pitää vaan miettiä tarkkaan. Elias osti tän just mulle ennen kuin... Tää on tosi kiva. Onks kaikki hyvin? Tuli on kauhean ikävä Eliasta. Niin